Suomi Juntti, Kalja Porina. Nyt on joulukuu, joulu lähestyy. Ollaan puolivälissä joulukalenteria menossa. 12 on nautittu ja 12 jäljellä. Jouluolut on nyt testissä taas. Alkuperäinen jouluolut, tämä on koffipalmiste, 4,5%. Tässä mainitin kuin lähiolut, tuota mä en ymmärrä mistä tulee, mutta tuota, katsotaan jos se tästä selviää. Mallasohra tulee Grannin tilalta Palojoelta. Palojoki, ei soita mitään kelloja, mutta tietenkin jos näitä pikkupaikkoja, niin niitä voisi olla tässä lähellä. Yli 30-vuotias KOF jouluolut on herkullinen, vieniläistyyppinen tumma lagerolut, jonka mallasohra tulee tänä vuonna Grannin tilalta Palojoelta. Tilaa viljelee Outi Rauta. Jouluolen mallasohran matkan voi jälleen jäljittää pellosta pöytään. Mallastaja Viking Malt ja Baltic Sea Action Group BSAG ovat arvioineet tilan toiminnan ekologisesti kestäväksi ja näin ohra ja siitä valmistettu jouluolut voidaan nimetä Itämeri-ystävälliseksi. Okei. Okay. Ainekset, vesi, ohra, mallas, ohra, humala. Kyllä. Eli tommonen on tämä paasaus täällä ja tuota limited edition erittäin rajoitettu. Kuvassa koffihevoset vettää pulukkaa. Ihan ok. Joo, ja värihän on tämmönen tosiaan tummahko, niin kuin sanottiin, ja ei nyt ihan läpipääsimättömän tumma, mutta tämmönen tummahko. Keppana vahvuus. Joo, katsotaan miltä maistuu. Vähän samaa vaivaa kuin siinä edellisessä joulualussa, mistä se suomalainen, mikähän se edes olikaan. Se oli Oluin jouluolut, niin tässä ehkä jotain maltaisuutta on pikkusen enemmän. Joo, sen tuota noin, niin puolesta tämä on ihan maistuva olut. Hiukan makean puoleinen. Mutta on tässä semmoista vastapainoksi myös tiettyä humalointiakin on, että ei ole ihan niinku ei tämä mikään äitillä todella on, niin tuota. Jos jotakin, niin tämä on ainakin parempi kuin se edellinen suomalainen, eli se Olvin jouluolut. Joo, eli tässä suhteessa Sinebrykoffi pyyhkii Olvilla pöytään. Tälle voi peukun nostaa. Varmasti parempiakin jouluoluita löydätte, mutta tämä on nyt tämmöinen, mitä marketissa saattaa jonakin arkipäivänä tarttua ostoskoriin tai kärryihin. Nostaa nyt paremmin puutteessa peukku. Selvä homma. Morjes.